Mun nimi on Raimo Juvonen ja mä oon ollut yrittäjänä vuodesta 1986, eli 1986. Juoksulabra lähti aikoinaan siitä liikkeelle, tuli itse harrastettu yleisurheilua ja sitten sieltä kiinnostuin sitten juoksukengistä ja kaikkea mitä siihen liittyy. Ja nykyään meillä on tässä Korkeavuoren kadulla myymälä ja meillä on täällä niin erikoispalveluilla. Meiltä löytyy fysioterapeutin palvelut täältä ja urheiluhierontapalvelut. Tehdään pohjallisia askelanalyysejä ja kokonaisvaltaisesti yritetään saada juoksijat hyvään kuntoon. Me otettiin käyttöön Vamon maksupäätteet muutama kuukausi sitten ja ollaan oltu erittäin tyytyväisiä toiminnallisuuteen, nopeuteen verrattuna edelliseen maksupäätteeseen, mikä meillä oli pari vuotta ollut. Ja kortin tilasin, tuli alta viikossa painotettuna kortti. Musta tyylikäs Visa, mitä mä oon käyttänyt yrityksen menoihin, eli bensalaskuihin ja ynnä muihin, mitä on ollut yritykselle, niin kaikki on toiminut hyvin. Ja se, mikä on nykyään asiakaspalvelussa melkein kaikilla firmoilla on chattipalvelua tai robottien kanssa joutuu työskentelemään, tekoäly vastailee omalla tyylillään, niin tässä niin tapauksessa ne on aina ollut suomenkielinen palvelu ja henkilökohtainen ihminen vastaa ihmiselle kysymyksiin, jota arvostan. Kun kaikki pitää hoitaa kännykän kautta, mä ajattelin ekaksi, että mitäkään mahtaa toimia, mutta erittäin hyvin on pelittänyt. Maksupäätteen käyttö tilityksissä on ollut erittäin nopeata. Sama vuorokauden sisällä tulee rahat tilille nopeasti ja varmasti. Monta yrittäjäystävää, mitä mullakin on, niin kyllä voin lämpimästi suositella kaikille Vamon palveluita. Kaikki on toiminut erittäin hyvin. Ei ole mitään moitteen sijaa tähän mennessä.